very good, and I want to make more goals. And of course, not no rest for a long time training, but it's good. Very happy. Yeah, cheers, man. Thanks. Voitettiin Jaroa, joo. En muista tota, koska olisi Tellussa olisi tullut voitto siitä vuosia. Kiva voitto täällä. Hieno, tästä on hyvä jatkaa. Loistava voitto, jätkät laittoi kaiken peliin, se oli hieno. Ja väli pelataan tuloksesta ja se ei ole aina kaunista, mutta aina pitää kunnioittaa tulosta ja jätkät ihan loistava taistelu. Sitten kun ruvetaan vähän analysoimaan asioita, mitä me tehtiin, siellä oli hieno juttuja. Okei, sitten taas toisaalta niin on vielä paljon hommia, mitä täytyy tehdä, mutta oli tärkeää, että jätkät kaivut on.